Dotti, terve. Nyt ollaan täällä. Missäs me nyt ollaankaan tällä hetkellä? Sanokaa teidän koulun nimi. Kontiolahden koulu. Kontiolahden koulu tuli muuten komiasti kahdesta suusta. Emilia ja Anna, seiskaluokkalaiset. Tuo itsetuntoaiheita vähän tänään ollut mielen päällä ja kielen päällä meillä, niin mitä te ajattelette, voiko tämmöisiä kehittää tämmöisiä itsetuntoasioita? Joo, ja se on tosi mukavaa, että tämmöisiä tehdään, koska aika monella niin itsetunto on tosi alhaalla. Joo. Mitäs Annalsi? No mulla on aika samalla mielellä kuin Emilia. Hyvä mieli ainakin jäi. Oli tolleen vähän rauhoituttiin ja puhuttiin asiasta, jokainen sai sanoa omaa mielipiteen kavereista. Hyvä fiilis jäi. Hyvä, hyvä, hyvä. Onko jotakin, mikä eniten jäi jotenkin mieleen tästä päivästä? Onko joku tietty osio? Sä jotakin jo vähän siinä mainittikin. No just sitä, kuka kehuttiin kaverit, niin se oli silleen tosi mukavaa. Joo, kyllä. Onko semmoinen kehujen vastaanottaminen? Moni vähän olostuu siinä aina, kun ottaa vastaan. Onko se vaikeaa ottaa kehuja itselleen vastaan? No on, koska ei halua niinku näyttää semmoiselta, että on tottunut kehuihin, koska sit se on silleen, että oot se itse rakas. Niin. Siinä voi tulla vähän semmoinen olo. Mitäs Annulla? Onko sulla helppo vastaanottaa kehuja? On, mutta mietitpää kahdesti nauraa. Okei. Okay. No muutenkin vaikutat semmoista nauravaiselta, että siinäkin varmaan. Ei mitään, me täällä ollaan vielä tämä päivä ja Kontiolahdelta jatketaan sitten huomenna Juukaa kohti. Jes.